Sä puhut paljon ilmastonmuutoksesta, että joo, se on fakta, nyt pitää tehdä jotain, mutta niinku, mitä ne on? Tykkään toistaista, kun ihmiset ei käsitä, että kuinka vakavasta asiasta on kyse, kun ne ajattelee, että okei, sit vaan ilma lämpenee. Harvardissa käydään keskustelua siitä, että johtuuko Syyrian sota ilmastonmuutoksen aiheuttamasta vesipulasta. Mm. Ja kun meillä on teknologia olemassa, me tarvitaan sähköä, jotta tämä kaikki toimii. Mutta kun meillä on energiaa myös tässä kaikkialla, ja meillä on keinoja valjastaa se energia niin, että me tehdään siitä sähköä, se on täysin posketonta, että me yhä edelleen poltetaan hiiltä ilmakehään, koska se on se, joka muuttaa tätä ilmakehää toisenlaiseksi niin nopeeseen tahtiin, että me ei siihen sopeuduta. Ja me voidaan lopettaa hiilen poltto silleen, että me kielletään hiilen kokonaan, mutta silloin siinä käy silleen, että kukaan ei tee mitään. Tästä me voidaan tehdä hiilen poltosta vähemmän kannattavaa, jolloin kaikesta muusta tulee enemmän kannattavaa. Ja tähän on tosi helppo mekanismi ja nimenomaan politiikan avulla se on se, että muutetaan verotusta pannaan hiilelle niin korkea vero, että kun ihmiset sijoittaa uusiin sähkölaitoksiin, niin kukaan ei enää rakenna hiilivoimalla, vaan ne rakentaa jonkun muun, ne rakentaa aurinkovoimalla.